tämän ryhmän viimeisenä saapuu Tammavarsa 6.6. syntynyt. Futisaiheisesti nimetty Lineker's Never Knock. Tämä on myytävänä 5,5 tonnin hintaväliin. Pagano Hemingway löytyy täältä sukutaulusta. Riikka Räisänen Kojonkulmaltaan kasvattaja-omistaja. Riikka kuvailee, anteeksi, Riika yhdellä koolla. On kookas, mutta kevytrakenteinen, hyvillä jalka-asennoilla oleva Tammavarsa. Luoteeltaan rohkea ja utelias ja omaa temperamenttiakin löytyy. Laatuvarsa omaa kilpahevosen alkua etsivälle. Kyseessä on korkeajalkainen moderni varsa, Lineker's Never Knock, niin kuin Skotlannissa sanotaan. Ja taas täällä paperissa todetaan, että jaloryhdikäs, kaunis pää, hyvänmuotoinen kaula ja pitkä lautanen tällä Riikan kasvatilla. Ravi on kevyttä, laukka on hyvää ja se pyörii. Todetaan molempien tuomareiden arvosteluissa ja jäntevyyttä löytyy. Ja käynti on säännöllistä. Lineker's Never Knock on myynnissä. Riika Räisänen Kojonkulmalta, kasvattaja-omistajalta. Lisätiedot Pagano Hemingway sukuiselle Tammavarsalle. Hyvä yleisö, Lineker's Never Knock.